Kopasevä on matkalla Ylva Aaltonen, Vilja Korhonen, Rita Heinonen, Noora Sasin, Sanni Nuotio, Iida Vartiainen, Iisalokka Rantanen ja Emilia Rahla. Hyvä Noora! Hirveen tasaisia. Sinipaitainen nuoriheto sinne Kasianan tulostaulun päällä. Et sä viitsi sitten nousta pois, sillä tänään toinen vähän joka katsoo sitten tulostaulta, jossa siinä on pistooli. Pois penki käytetty kiinnostin vain. Kolmasella on kurvannut siellä jo toisella pistekiselle ainoa sitten ja Iisalokka Rantanen sijoituksesta on tuon joukon kärjessä siellä kuolematton kohdalla. Tasainen riitamahan siitä kyllä on tulossa, eli Rantanen oli siinä pienellä marginaalilla johdossa ennen muuta porukkaa ja nyt tulee sitten hyvin Rita Heinonen Raisiosta radalta kolme ja Heinonen taitaa tässä erävoiton Raisioon napata. Ja näin siinä myöskin käy, kun hyvää vastusta tarjoilee Sanni Nuotio.